Tervetuloa Second Lifeen Sotungin lukion virtuaalipuolelle. Saat nyt pikakurssituksen Second Lifein käyttöön. Mikäli pelimaailmat ovat sinulle tuttuja, Second Lifeissa toimivat samat pikanäppäinkomennot kuin pelimaailmoissa. Kätevintä täällä on liikkua näppiksen nuolinäppäimillä, mutta voit käyttää myös tässä kuva-alalla näkyviä liikkumiseen tarkoitettuja nuolia. Toisessa lukee walk, ja arvaatkin, että näiden nuolten avulla saat avattarisi myöskin kävelemään kaarevia ratoja tai myöskin sivusuunnassa. Näillä katkovilla nuolilla saat avattaren hyppimään. Täältä löytyy myöskin lentonäppäin, ja lentäminen onkin täällä kaikkein yleisin liikkumisen tapa. Kun saat avattarisi ilmaan, sen jälkeen nuolinäppäimillä voit sitä hallita. Voit myös irtautua omasta avattarestasi kameran hallintalaitteiden avulla. Tämä toinen musta neliö täällä. Kamera liikkuu vaaka- ja pystysuunnassa suoraan näillä oikeanpuoleisilla nuolilla. Voit esimerkiksi lähteä katselemaan vähän, että mitäs täällä oikealla oikein olisi. Jos käy niin, että hukkaat oman avattarisi, etkä millään meinaa löytää takaisin, saat aina oman avatar-näkymäsi hallintaan, kun painat näppiksen vasemmasta etureunasta ESC-nappulaa. Kameran hallintanuolista vasemmanpuoleiset kiertävät kameraa. Pääset näin horisontaalisesti, eli vaakasuunnassa, katselemaan vähän ympärillesi. Tämä on mukavaa aina silloin, kun tulet uuteen paikkaan, niin voit tsekata, miltä maailma siellä näyttää. Pystysuuntaisilla nuolilla kamera kallistuu pystysuunnassa. Pääset sammakkoperspektiiviin tai lintuperspektiiviin. Second Lifeissa voit viestiä kavereittesi kanssa samaan tyyliin kuin vaikka Skypessä. Täällä voit chatata puheitse. Puheyhteys toimii, mutta yleisemmin melkein käytetään kirjoituschattia. Täällä alapalkissa vasemmalla näkyy chat. Kun klikkaat sitä, saat pienen kirjoitusikkunan avautumaan. Tämä on julkinen chatti. Tähän kirjoitetut viestit näkyvät kaikille lähialueella oleville avattarille. Alareunassa on onneksi myöskin People-nappula. Kun aktivoit sen, saat näkyviin ystäväluettelosi. Olemme valmiiksi tutustuttaneet sinut koko joukkoon muita avattaria, ja jos tiedät jonkun kaverisi avatar-nimen, vaikkapa Nunu Lineten, voit lähettää hänelle ihan henkilökohtaisen pikaviestin klikkaamalla täältä alareunasta IM. Silloin oikeaan reunaan avautuu chatti-ikkuna, ja tuo chatti on sitten teidän kahden salainen ihan ikioma chatti, joka ei näy kenellekään muulle. Nyt tämä kyseinen ikkuna avautuu vähän hitaasti. Noin, sinne se tuli oikeaan reunaan. Sinne voit laittaa vaikka sydänkäpysellesi helliä viestejä, eikä kukaan tiedä, että teillä on vähän säpinää. Täällä vasemmassa sivureunassa on myöskin kuvakkeita. Täällä on tällainen maapallon kuva. Sen taakse olemme valmiiksi sinulle tehneet landmarkkeja, eli maamerkkejä. Kun täältä aktivoit vaikkapa biologian rantahuvilan, voit sen jälkeen alareunasta klikata teleport, ja nyt pääset pikaisesti siirtymään biologian rantahuvilaan. Klikkaat vain teleport. Tämä rantahuvila on valoisa ja vaalea, niin kuin suomalaiset kesähuvilat parhaimmillaan. Ja rantahuvilan terassilta löydät pienen pyöreän kiven. Tämä vasemmalla näkyvä pyöreä kivi. Sen päällä lukee klikkaa minua, saat landmarkkeja. Tämä sinun kannattaa tehdäkin. Kun klikkaat sitä, saat oikeaan ylänurkkaan pienen muistutuksen, vastaa siihen keep.
Silloin vasempaan ylänurkkaan avautuu muistilappu, ja tämä on aika pitkä muistilappu. Pääset rullaamaan sitä tässä oikealla olevalla liukunäppäimellä. Olemme valmiiksi tähän listanneet Sotungin virtuaalisen saariston keskeisimmät kohteet. Jokaisen väliotsikon alla on pieni selvitys siitä, mitä tämä kyseinen kohde sisältää ja mitä voisit käydä siellä kokeilemassa. Meillähän on täällä oppimateriaaleja, esimerkiksi Sotungin geenimaailmassa. Siellä on valtavan iso DNA-molekyyli ja videoluento geenien toiminnasta, hauskoja äänitiedostoja, tanssilattia. Täältä löytyy muinaisen Kreikan Olymposvuori, myöskin talvisota täällä on listassa. Kun klikkaat väliotsikkoa, sekin toimii teleport-linkkinä. Saat tällaisen pienen tiedotteen ja alareunasta kun valitset teleport, silloin pääset jälleen uuteen paikkaan. Tuo muistilappu pysyy avattuna sinulla koko ajan tuolla vieressä, vaikka vaihdatkin maisemaa. Näillä eväillä varmaankin pääset alkuun. Jos tuntuu, että et näitä kerralla oppinut, voit aina katsoa tämän videon uudelleen. Lämpimästi tervetuloa virtuaaliseen Sotungin lukioon.